viljely täällä. Sitten on mehiläspesä tuossa ja sitten on keinua ja riipputelinettä ja uusi postilaatikko ja sitten roskisia. Sitten täällä on kanavarmi. Eli siellä ei vielä ole kanoja eikä tipuja eikä kukkoja vielä yhtäkään. Meidän pitäisi vaihtaa tuo tää tontin piirekin, niin me saataisiin tehtyä tuon kanavarmin ympärille aitaus. Täällä takana ei ole mitään. Talon takana. Että tänne pystyisi hyvin laajentamaan tätä tonttia. Tai niin kuin taloa. Sitten. Mennäänpä sitten katsomaan tätä sisältä. Elikkä. Tästä tullaan tänne. Niin. Tästä menee ovesta niin kuin sisälle, niin tässä on ensimmäisenä makuuhuone, ei olohuone siis, olohuone tässä ensimmäisenä on kirjahyllyä ja sohva tuossa ja sitten on keittiö siellä valmiina jo. Taaper on tuossa syöttötuoli ja tässä on keittotila. Keittotila tässä. Ja siinä on palovaroitin. Sitten täällä on sitten vessa. Mennäänpäs tänne vessaan. Eli täällä on alavuori. Ja sitten tuo suihku ottaa kylpyamme tuossa. Ja sitten mennään tänne suuntaan. Elikkä tänne. Eli täällä on sitten makuuhuone. Ja siellä Aaronia nukkuukin. Ja tämä makuuhuoneessa on sitten tuo, niin, tämä, täällä Richard maalaa maisemataulua. Että mä pidän tuon varmaan, Ronian töissä nyt kumminkin. Mä eka mietin, että monta, pistäisin sen eroamaan töistä irtisanoutumaan, mutta en sitten tiedä, että se voisi kyllä toisaaltaan irtisanoutua, mutta saataisiin vähän nopeampaa tämä haaste tehtyä, tuo miljoonan eli köyhästä rikkaaksi haaste tehtyä ja. Mutta tässä sitten, Joroni on tosiaan vielä tuossa niin vapaa-ajan toiminnassa ja se on blokaajana. Mä ajattelin, että se voitaisiin yrittää saada tuohon niin kuin, ja se on, kun jos sillä on tuo raskausjuttu, on keskivaihe. Eli siinä on vielä vähän jonkun verran aikaa vielä. Ja tosiaan en tiedä yhtään, mitä olette kommentoineet edellisiin osiin, koska nämä on kuvattu tuossa ennen sitä päivää, kun on tullut kakkosjakso. Eli ei kolmas jakso, eli se minä, Ronja, kysyi Ricardia niin kuin seurusteluun ennen sitä jaksoa. Kuvattu nämä jaksot. En tiedä yhtään, niin kuin. Yritetään luoda sidettä meiläisiin tuossa nyt. Niin.
Okei. No. Ja Laura on vielä vähän sidettää tuohon mihiläisiin. Noniin, kuinka onnistuu? No, hyvinhän se onnistuu, joo. Se on puoli täysin. Mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa, mahtavaa. Joo. Kerta vähän huunajaa sieltä. Noin. Joo. Okei, okei. Ette oikein tykännyt mehiläiset siitä. Selvä. No joo, mennäpäs nukkumaan. No niin, mala mala mala. No niin, no niin. Spino? Tää, joo, tää on tota, myös se siitä. No ja sitten tota laitetaan valmiiksi jo niinku pistetään tämä. Tuo jo. Ja tähän valmiiksi sitten tuo tulevalle vauvalle. Muinainen kiehto. Mikäs tää otettais tuota? Saattais kyllä ihan ilmatteeksi niinku taisiin, mutta mutta ilman muuta tämä noin. Näin. Sitten tota tuonne maalaamaan. Niin. Hapi hapi. Maala maala maala. No niin. Ja myyrään tuo ja sitten tota pois nuolta ja hoida puutarhaa. Okei. Joo, täältä tulee nyt tos pian. Mikäs kuuvaihe on? Uusi kuu. Regissateessa. Kyllä kunnossa. Floor Belinda. Yeah.
Newcomb Galang, huh? Slaboon. Kalahosha. Sibo. Roshithama. Nippin. Gowner. Yasinar Plip. Yeah, see them. Wisu. Was. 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 See them. Tevade Elfris. Felka. Whoa! Tongimata. Luluk. The Storm of Flame. Can you saran täältä tuota? Tongiha? Tongia. Kielipuhdistus. Mihin se nyt on? Suuren nälkä. Vastustus tahto. Tuosta. No niin. Ja tuot sitä nukkumaan. Ennen kuin synnyt, niin kun minä synnyttään, niin nukut vielä hetki. No niin, sitten tulet vessaan. Joo, niin. Ja mitä sulla on? Joo. Nousepa sieltä ylös. Ja voisit mennä sairaalaan. Minkään synnyttämään sairaalaan. Synnytän vauva sairaalassa. No niin. Joo, mennään. Mennään ja noin. No niin. Tänne. No niin. Moittaudutaan. Rikardi oksentelee aivan paniikissa. No niin. Tuppas Rikard tänne. Nabakuze? Rikard. Huh?
William the Pie, huh? Oh, Brubba Blappy! Blappy, Blappy! Blappy, Blappy, Blappy! Oh, Brubba Blappy! Eli tyttö. Olisiko sitten Sonia? Vähän niin kuin äiti, mutta RS-llä. Niin Sonia. Noin. Okei, onko se kova ei? Barana. Oh, I'm so. Banana. Oh, Glimba. Money. Furobi. Okay. Palataan kotiin ja lopetellaan tämä. Elikkä. Huh? Sona! Joo. No, Sona loppaa. Okei. Selvä. Ääntele. Sä juttele. What is that? Banana nubu. Ja pidistä päivää. Ali. Jera, keinuta. Juttele. Samso, kableep. Tuga. Orochi. Rogaba. Henna Borf. Furobi. Wingle zibs, wingle zibs, wingle bazulorn. Nissa! Semmosta on olematta käynyt erittävästi viime aikoina. Jos hän on suusmaan. Niin suuraa panelissa on hyödyllisiä vinkkejä sekä järjestelmää. Katsotaan nyt paremmin. Mä katsoin jo äsken, mutta se nyt jäi vähän pikkuiseen. Mä voisin Ronia vois ruokkia. Imetä. Noniin. Viva Deso! Lami nu, Uksapa! Wendy Fest! Debishi, Easy Yama Sprata! Simona Sero! Noniin, viimetä. Simona Puiv! Oh, Ribi Nubu! Zaffo! Ja katsotaan nyt tuota. Täältä. Käsyriäisissä on kaapaa aina siis jotain. Merkitään vedite. Tutustuu ei-ihmissusiin, jossa on jotakin erilaista. Seikkailu- ja tutkimusretket, eli kuulokorvan tunneleissa käsyriäisissä on. Okay.
Katsotaanpas nyt tota, kun tätä ylennettäisiin. Lemmikit. Kerrot. Työkaverit, romanssi, talouskämppäkaverit, ystävät. Jokke. No mä nyt. Kristoffer. Onks tää... Annyn. Se on niissä toisissa. Jakke. Katopas nyt. Korvan kolottitti. Okei, se on veli. Elikkä... Joo, se on niinku sitten Sonialle, niin sitten tuota, onko se niinku sitten Eno, vaikka kuinka se nyt meni, mä en muista kuinka, mutta Eno, eikö se voisi mennä sitten, no Kristofferille, Kristoffer on isä, okei, tuota, joo, Jakke ja Laura ja Kristoffer. Okei, tuota... Joo. Tänään nyt seuraavalla kerralla piirretään vähän juhlia, kutsutaan Ronian isä, tai niinku Ronian tuon perheen niinku käymään ja tutustumaan tuon Soniaan. Elikkä Kristoffer on Sonian iso isä äidin puolelta. Ja sitten Laura on Sonian täti. Ja sitten Jakke, niin se on taan. Eno vai setä, mä muista kuinka se nyt oli. Mutta joo, se oli jompikumpi. Äidin veli, niin oliko se nyt? Se on, varmaan on Eno. Mutta sitten isän puolelta sitten on. Isän veli on sitten taas setä. Vaikka justin toisinpäin. En nyt muista, kuinka se oli. Se oli varmaan niin. Teidän puolelta Eno. Äidin veli on Eno lapselle. Joo. Okei. Mutta lopetellaan tätä videota tähän ja kommentoikaa ja peukuttakaa mitä piritte. Se on Sara kertaan. Se on Salla ja moi moi. Kiitos kun katsoitte. Moikka moi.